Moi, mä oon Modi. Tervetuloa kanavalle. Tänään meillä on esittelyssä auto, joka näyttää vähän sille, kun pikkunen city-auto ja pikappi olisi törmännyt. Se on yksi Toyotan oudoimmista luomuksista. Toyota BB Open Deck. Let's check it out. Vuonna 1999 Toyota suunnitteli uudenlaista kaupunkiautoa, jonka tarkoitus oli vastata nuorten kuluttajien tarpeisiin sekä tyylin että käytännöllisyyden osalta. Tavoitteena oli luoda kompakti ja tilava ajoneuvo, joka erottuu muotoilullaan ja sopii aktiiviseen urbaaniin elämäntyyliin. Kehityksen aikana auto perustui ensimmäisen sukupolven Vitz- ja Fun Cargo-malleihin, jotka Suomessa tunnetaan Yariksena ja Yaris-versona. Toyota BB esiteltiin Japanissa vuonna 2000. Auto erottui muista kulmikkaalla laatikkomaisella muotoilullaan. BB-ideana oli tarjota pieni, mutta tilava auto, jossa yhdistyvät persoonallinen ulkonäkö ja käytännölliset sisätilat. Toyota kehitti auton kustomointi mielessä, ja tässä syystä auto julkistettiinkin Japanin suurimmassa muokattujen autojen näyttelyssä, Tokyo Autosalonissa. Paikalla ei ollut yhtäkään vakioautoa, vain pelkkiä muokattuja BB-konsepteja. BB Open Deck oli yksi näistä konseptimalleista, mutta isona yllätyksenä se tuotiin markkinoille yleisön kysynnän vuoksi vuoden 2001 kesällä. Open Deckissä yhdistettiin BB-runko ja pikkuavolavan käytännöllisyys. Takakatto oli kokonaan poistettu ja tilalle tuli lyhyt lava sekä kaksiosainen takaluukku. Kokonaispituutta on pidennetty 70 milliä ja takaistuimien pinta-ala on lyhennetty 30 milliä. Auto nousikin kompaktissa luokassa normaali henkilöauton kokoluokkaan Japanissa, joka tarkoitti korkeampaa verotusastetta. Open Deck saavutti kulttimaineen harrastajapiireissä, mutta se oli lopulta myyntifloppi ja auton tuotanto lopetettiin jo vuonna 2003 maaliskuussa. Lavan design on kyllä tosi näppärä. Ikkunat ynnä muut aukeaa tosi nopeasti. Tää on todella helppo laittaa takas paikalleen, sulkea luukut ynnä muut. Ja näin meidän pikapista tuli taas pikku kaupunkiauto. Lavallahan ei tälleen suljettuna hirveän paljon tavaraa mahu. Tuo on niinku perus pikkuauton tavaratila. No on tossa nyt varmaan joku puoli metriä tässä tilaa kuitenkin. Mutta positiivista tässä on se, että ei ole mitään kattoa täällä vastassa. Eli lavalla voi kuljettaa aika korkeita tavaroita. Niin kuin introssa saattoi huomata, niin auton ainut erikoisuus ei ole vaan tuo lava. Me tullaan tänne vasemmalle puolelle autoa, niin autossa on tämmönen simpukkamaisesti aukeava kylki. Saa hyvin tilaa lassata tonne taakse sitten tavaraa. Varsinkin jättää silloin kun tuo luukku on auki. Tällä BBn takapenkillä on kyllä tilaa yllättävän paljon. Ei tajuaisi ulkokuudesta yhtään, että tommonen lava ja näin paljon jalkatilaa mahtuisi samaan autoon. Tätä Open Deck BB:tä on vähän pidennetty rungosta, mutta muuten tää on käytännössä täysin sama autosisältö. Sisällä tää fiksu design jatkuu vaan. Tän vasemman puolen etupenkinkin saa tästä käännettyä suoraan pöydäksi. Ja alle tulee tila, josta voi laittaa jalat läpi. Ja vaan chillata täällä. Takapenkki ei millekään senturille tietenkään pärjää, mutta kyllä tässäkin pitemmän matka heittäisi. Kolarin mä en kyllä haluaisi näin joutua.
Just ennen kuin mä olin lähdössä ajattelemaan autolla tässä menemään ja arvostelemaan tuonne tien päälle, niin tähän pysähtyi joku pyöräilijä ja kyseli, että mikä hemmetti tää oikein on. Mut siinä sitten lopulta mietittiin yhdessä, että minkä takia tämmöisiä autoja on oikein tullut Suomeen. Tai oikeastaan ollenkaan Eurooppaan. Tää tuntuu semmoselle tosi järkevälle ratkaisulle jollekin pikkuselle vaikka talonrakentajalle, jollekin nikkarille, joka tarvii jotain pientä tämmöistä lavaa. Mutta sitten tarvii tämmöisen pikkusen luotettavan kaupunkiauto. Joten pistähän kommenttia tohon alle ja keksitään yhdessä syy, minkä takia näitä ei ole tullut Suomeen tai Eurooppaan ollenkaan. Kun myöntää, että auto on kyllä aivan täynnä todella fiksua designia. Eikö lähdetä kokeilemaan kuitenkin minkälainen on sen tien päällä? Ensimmäinen erikoisuus, minkä huomaa kun lähtee ajamaan tällä autolla, on tää column shifteri. Tämmönen vanha jenkkityylinen ratkaisu tehty tähän autoon, joka on eurooppalaisena aika erikoinen ratkaisu. Mutta mä kyllä ymmärrän sen. Ei tuohon keskelle tarvikaan jättää mitään turhan päivästä. Tuohon saa enemmän tavaratilaa ja säilytystilaa sitten tällä ratkaisulla. Tekniikkahan autossa ei ole mikään erikoinen. Tässä on Toyota Yariksen moottori ja vaihelaatikko. Teho on noin 100 hevosvoimaa. Tää on sillä 1.5 koneella. Näitä ei ole muulla saanutkaan. Auton sisussa tekee ehkä vielä tilavamman tuntuisen se, että miten paljon täällä on kattovaraa. Tää on kyllä todella avaran tuntuinen auto olla. Vaikka tää ovi on aika lähellä tässä, niin ei tässä tuu semmonen ahdistunut olo, mikä tulee jossakin vähän pienemmissä autoissa. Yksi juttu, mikä mun mielestä ehkä auttaa siihen, on se, että tässä ei ole keskikonsolia ollenkaan tässä lattiassa. Vaan tässä on vain tyhjää tilaa näiden penkkien välillä, joka tuo semmosen avaran tunteen sisälle. Kaupunkiajassa BB on yllättävän pirtsakka, mutta maantiellä tää on kyllä aika äänekäs. Sitä kyllä vähän olettaakin, että auto on aika äänekäs silloin, kun sillä on tommonen avolava. Mutta ei nyt sen äänekkäämpi kuin perus Yariskaan. Nyt kun tämmöstä mukulakiveä ajetaan, niin tää tärisee kyllä tuo lavan kontti aika paljon. Sillä on varmaan vähän väliä tullut vuosien aikana, kun sitä on avottu ja suljettu. Ei ne mitenkään häiritsevästi, mutta sen kyllä huomaa, että takana on tommonen lava. Mut se on kyllä aivan älyttömän hienoa, että tämmösiä peruskippujakin tuodaan Japanissa Suomeen. Näitä on vaan mukava nähdä silleen perusliikenteen seassa. Joo, tietenkin Suprat, Skylineit ynnä muut on aivan asia erikseen. Mutta tämmöisillä japanilaisilla pikkukipoilla on vaan joku semmonen oma sympaattinen olemus, mikä vaan tuo silleen hymyn suulle. Vaikea selittää, mutta kyllä te tiedätte mitä mä tarkoitan. Nyt kun mä tässä ajelen tää kaupungin lävittä, niin mä kyllä näen, että porukalla kääntyy päät tosi paljon kun tällä ajaa, koska ne katsoo, että jaa, siellä on tommonen joku ihme laatikko, mutta sitä puuttuu palanen tuolta perästä. Tai mitä on tapahtunut? Onko joku tehnyt jonkun oman modifikaation vai? Autossa on kyllä aika maltilliset kilometritkin. 150 tonnia tulee 600 kilsan päässä täyteen. Jos noista Yariksista mitään ymmärtää, niin siinä on vielä toista 50 tonnia jäljellä ihan hyvää käyttöarvoa. Vaikka auto onkin asennettu coilover-alusasarja ja vähän matalamman profiilin renkaat, niin tää on oikeesti todella tämmönen pehmonen ajella. Tai ei turhaan pompit tai ei pidä turhaan ajella töyssyihin poikittain, että pääsee yli. Tälleen sopivasti madallettu, ei yhtään liikaa eikä yhtään liian vähän. Ehkä vähän sen jälkeen kun on kokeillut noita kei-autoja ja sitä Nissan Figaroa ynnä muita, niin tää vähän ehkä jopa yllätti, että miten pirteä tää on liikkumaan. Auto on kyllä selvästi tehty täysin niinku
funktionaaliseksi, eli käyttöä varten. Eli kaikki pinnat on aika kovia ja jämäköitä. Tää on semmoista kovaa käyttöä varten tehty auto. Ei tää kuitenkaan mikään niinku halvalle tunnu tää auto. Vaikka tää onkin todella halpa ollut uutena, niin sisusta on kuitenkin aika semmonen laadukas ja jämäkkä. Yksi juttu ehkä mitä mä toivoisin lisää tänne sisusta on lisää kuppitelineitä. Täällä on vain yksi tossa apparin puolella. Ja niitä kuppitelineitä sais kyllä mahtumaan tänne autoon aivan järkyttävän määrä. Ei kuitenkaan ehkä yhtä paljon kuin siinä Delicassa, minkä mä arvostelin aikaisemmin, jossa oli 12 mukitelinettä. Siitä mä kyllä tässä OpenDeckissä tykkään, että ei ole mikään kompromissi. Tuolla takana on ihan yhtä paljon tilaa kuin siinä perus BB:ssä. Ja tavaratilaa löytyy kuitenkin aika paljon tuosta lavalta. Siihen ei tarvitse laittaa joku kansi päälle. Niin se toimii aivan samalla tavalla kuin normaali BB:n tavaratila. Toyota BB OpenDeck on outo, ehkä vähän hämmentävä, mutta todella nerokas yhdistelmä. Pakettiauton käytännöllisyys ja henkilöauton mukavuus samassa paketissa. Avalavammainen takaosa tekee sitä todella monikäyttöisen ja takuulla erottuvan. Mun mielessä jäi Toyotalta isoksi missatuksi mahdollisuudeksi. Yhdysvalloissa Sion XP myy hyvin, mutta OpenDeck-versiota ei koskaan myyty sinne. Ja se on sääli, sillä tästä olisi voinut tulla siellä todellinen kulttihitti. Jos tykkäsit videosta, niin pistähän kanava seurantaa. Se auttaa just mua tekemään tämmöisiä videoita vähän erikoisemmista autoista. Ja pistä kommentteihin, että ottaisitko sä semmosen perinteisen BB:n tai muun tila-auto tämmösen avolavan sijaan. Mä oon Modi ja kiitos katsot video. Ja kiitoksia taas JDM Outletin Oulun toimipisteelle, että antoi auton lainaa. Käykähän kattoo linkki tosta videoalta.